No niin, Kalle, viimeiset metrit. Kato mikä on täällä. Lähtö vähän. Näin sä halusit vähän. No niin. Sä voit ottaa siitä, me saatiin se tuolta tytöltä. Nyt on helvetin sympaattinen tyttö. Joo. Se antoi se ihan sua varten, sä näytit niin säällittävältä. Kiitos. No niin, oot pikkasen lisähappea siitä nyt. Täällä on moni pyörtynyt tässä vaiheessa. On, niitä on virvuteltu tossa. Noin. Mä luulen itse asiassa, kun tulisi ihan hyvin toimeen ilman tätäkin, mutta... Kyllä kannattaa ottaa, se voi yllättää. Kerran vielä. Joo. No niin, mennään kattoo kuinka korkealla ollaan. Annetaan valokuvaajille tilaa. Mennään tänne. Minne Aapo jäi tuupertukseen jonnekin? Mä en oo nähnyt sitä sen jälkeen, kun mä jätin sen sinne, siis se tekstaili. Aha. Jotain. Siis ehkä se meni Tsiikalle sinne vähän matalammalle. Siinä oli toinen suunta, tiedätkö mitä Totta. Mut se oli musta suljettu. Tai en tiedä.